Moi, olen Antti Kivelä asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne trendikkääseen kallioon tutustumaan parvelliseen yksiöön, joka on juuri kauttaaltaan remontoitu. Taloyhtiö on omalla tontilla ja korjauksista on tehty muun muassa putkiremontti, julkisivukunnostus sekä hissien peruskorjaus. Ilmainen pesutupa kuivausrumpuineen on ratkaisu arjen pyykkihuoltoon. Kun astut korista ulos, löydät läheltä laadukkaita ruokapaikkoja ja kahviloita sekä kulttuuri ja taide ovat Kalliossa läsnä. Ulkoilemaan pääset hetkessä vaikka Töölönlahdelle. Kulkeminen on myös joka suuntaan helppoa, metrolla, ratikalla tai pyörällä. Tämä upea yksiö sopii erinomaisesti ensikoriksi tai sijoituskäyttöön. Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.